Ennen laitteen käyttöönottoa tarkista polttoaineen määrä. Polttoainetta ei koskaan saa ajaa loppuun. Käytä tankattaessa moottoripolttoöljyä tai diiseliä. Moottoriöljy pitää tarkistaa aina ennen käynnistämistä. Kun moottoria on käytetty, koneen pitää seisoa sammutettuna muutama minuutti vaakasuoralla alustalla ennen moottoriöljyn tarkistusta. Tarkista myös hydrauliikkaöljyt. Koneen on tällöin oltava vaakasuoralla alustalla kuljetusasennossa ja kaikki sylinterit sisään ajettuina. Pieni pinnan tason vaihtelu on normaalia lämpötilan vaikutuksesta. Tarkista alaohjauskeskuksesta, että hätäseis toimii. Muista, että konetta ei saa käyttää tavarahissinä ajamalla alaohjaimesta. Nosta lavaa hieman ylöspäin ja tarkasta, että varalasku varmasti toimii. Ylhäällä työskenneltäessä alhaalla on aina oltava henkilö, joka osaa käyttää konetta hätätilanteessa. Kiipeä lavalle vain, kun lava on laskettu alas. Portti on turvalaite, jota ei missään olosuhteissa saa sitoa pysyvästi auki. Myös saksilavoissa on turvallisinta käyttää putoamissuojaimia. Joillain työmailla ne ovat myös pakolliset. Tutustu aina käyttöohjeeseen ennen laitteen käyttöä. Se sisältää kaikki koneen käyttöön tarvittavat ohjeet ja sallitut käyttöarvot, eikä tämä video korvaa käyttöohjekirjaa. Samasta paikasta löytyy myös koneen katsastustodistus. Tarkasta vielä hätäseis-napin toiminta myös yläohjauskeskuksesta. Laitetta ei saa käyttää, jos hätäseis ei toimi. Älä kuitenkaan koskaan jätä nappulaa pohjaan, koska kylmällä säällä se kerää kosteutta ja saattaa jäätyä. Nostinta ei saa käyttää, kun pakkasta on -22 astetta. Laitetta ei myöskään saa ajaa yläohjaimesta seisoen itse laitteen vieressä. Jos työskentelet kaltevalla alustalla, käytä tukijalkoja. Automaattipetausta käytettäessä kone petaa itsensä automaattisesti vaakatasoon. Pidä nappia pohjassa niin kauan, että koneen kierrokset palautuvat takaisin tyhjäkäynnille. Kun tukijalkojen valot palavat, niissä on riittävästi painetta. Jos valo jää vilkkumaan, jalkaa pitää laskea lisää. Tukijalkoja voi nostaa tai laskea vain silloin, kun lava on alhaalla. Vaikeassa maastossa tai liukkaalla alustalla on suositeltavaa käyttää nelivedon ja tasauspyörästön lukkoa. Sitä käytetään vain hitaimmalla ajonopeudella, lava alhaalla ja lukon nappi koko ajan alaspainettuna. Jos laite on kallellaan, lavan nosto ei onnistu 3 metriä korkeammalle. Laite varoittaa kallistuksesta äänimerkillä. Jos lavalla on ylikuormaa, kone varoittaa äänimerkillä ja varoitusvalolla. Poista ylimääräinen kuorma ennen töiden jatkamista. Tarkista, ettei lavan alla tai saksiston välissä ole mitään ylimääräistä, kun alat laskea lavaa. Lava pysähtyy turvallisuussyistä 3 metriin noin 3 sekunniksi, jotta varmasti ehdit tarkastaa asian. Konetta on sallittua nostaa vain merkityistä kohdista. Nostossa on käytettävää erityistä nostopalkkia. Jätä laite odottamaan kuljetusta puhdistettuna, virtakatkaistuna avaimesta. Muista muutenkin yleinen siisteys. Koneessa olevat rajakytkimet voivat estää koneen käytön, jos niihin menee roskia tai ylimääräistä tavaraa. On myös hyvä muistaa, että akku latautuu ainoastaan, kun kone on käynnissä, joten konetta on hyvä käyttää 3-5 minuuttia tai talvella pidempäänkin. Jos havaitset koneessa jonkin vian, ota yhteys Pekka Niskan huoltoon, puhelin 010 66 22 000. Älä käytä viallista nostinta.